Jos et tykkää kalliista voiteista, mutta haluat silti hehkuvan ihon, niin kuuntelepas, tämä on sulle. Koska oikeat tulokset ei vaadi draamaa, vaan fiksun suunnitelman. Myytti 1. Tarvitset vain yhden hienon voiteen ja pam, ihosi hehkuu. Ei, tässä ei ole mitään taikaa pullossa. Se vaatii tiimityötä, puhdistusta, kosteutusta, aurinkosuojaa ja kyllä oikeat hoidot kosmetologin kanssa. Myytti 2. Voit tehdä kaiken viikkoa ennen lomaa, kuorinnat, syväpuhdistukset, jopa pistokset. Anteeksi, mutta sun iho tykkää pienestä ennakkovaroituksesta. Parhaat tulokset tulee, kun aloitat vähintään kuukautta etukäteen, antaen ihollesi aikaa palautua ja todella loistaa. Myytti 3. Vain pistokset voi tehdä susta kauniin. Ei totta. Usein hellävaraiset hoidot tekevät ihmeitä. Mieti kosteutusta, kasvohierontaa, naamioita. Oikea juttu on tietää, mitä sun iho tarvitsee, eikä liioitella. Joten, mikä oikeasti toimii? Yksinkertainen suunnitelma, hellävaraiset hoidot, paljon kosteutusta, ammattilaisen apu kosmetologilta ja kunnollinen kotihoito. Sillä tavalla saat sen raikkaan, hehkuvan ihon, jonka haluat ilman stressiä, ilman kiirettä. Haluatko henkilökohtaisen hehku 30 päivässä suunnitelman lomallesi? Varaa konsultaatio ja rakennetaan yhdessä täydellinen rutiini sun ihollesi. Koska jokainen ansaitsee tuntea olonsa itsevarmaksi ja mukavaksi lomalla, erityisesti sinä.